tulee nyt tähän. Onks mittakala? Oo. Toi on hieno. Pullukko. Onks kenelläkään mittaa? Onks tää mittakala? Tässä on 45 Oo. Tää on 45 senttiä tämä. 4-4. Ui, varo. No 40. Aika lailla tossa. Otatko? Ota vaan jos haluat. Mitä vaan? Onko sillä rasvaivät tallella? Ei. Ei ja nysää. Se on uros silloin, kun on meidän koukkuleukka. Onks jollakin siinä? Sulla pitäisi itsellä olla messissä ne aina.